Muutenkin tuntuu, että monet tästä itämaiset jutut, mitä on tullut viime vuosina muotiin, niin kuin feng shui ja karate, niin kaikki sellaiset, että mä olisin keksinyt ne kännissä. Suoraan jostain mun kaverien saunailasta, no niin, nyt täytyy siirtää televisiosauna. Tapellaan kylpytakeissa. Ihan varmaan tän kanssa sopii mustavyö. Tiili halkee kädellä. Halkee päällä. Loppuillasta alkaa sitten sellainen jokaisen henkilökohtainen tai chi. Joutuu oikeasti keskittymään jokaiseen liikkeeseen. MTV3 tuli tuossa vuosi sitten sellaista ohjelmaa vähän aikaa kuin Kymppikerro, missä sai nerokas idea, että pääosassa oli lentoemännät ja stuertit. Ja koko sen sarjan ajan ne lähinnä näytti hyvältä ja matkusteli ja kuksi. Mä pelkään, että koska Nelonen ostaa tää tekee tässä suomalaisen karumman versio. Konduktöörit. Meilläkin on univormu. Minkälaisia jakson nimiä voisi olla sellaisessa sarjassa? Tänä lauantaina Jormalla ei ole opiskelijakorttia. Ensi viikolla Pasi kusee Riihimäen asemalla. Joo, mutta MTV3 ei mene mitenkään hirvittävän hyvin nykyään, terveisiä vaan tältä kanavalta. Niin ne laittaa porukkaa pihalle ja näin, niin mä mietin, että miten ne sais niinku asiansa kuntoon. Yksi keinohan mun mielestä niidenkin kannattaisi ruveta myymään omia formaatteja. MTV3 on ainutlaatuinen formaatti, mitä ei tunneta missään muussa sivistyneessä maassa. Loppukevennys. Se voisi oikeasti myydä vaikka mihinkään ohjelmaan. Sehän on käytännössä tosi yksinkertainen formaatti. Ensin näytetään jotain ihan kummallista paskaa. Ihan kummallista. Sen jälkeen nainen kysyy mieheltä, no Urpo tekisikö perässä?